Meidän perheillä on tällainen yhteinen siirtolapuutarhapaikka. Tässä on mun Esko-enoni Eskolandia, jossa hän kasvattaa mitä haluaa. Ei tarvi Matti huutaa noin lojaa. Tämä on ollut meille ihan hirveän tärkeä paikka. Me asutaan kaikki perheet kerrostaloissa ja täällä me voidaan yhdessä olla ulkona auringossa ja ehkä kasvattaakin välillä jotain. Korona-aikaan tämä oli ehkä ainut paikka, missä uskallettiin tavata meidän riskiryhmäläisiä suvussa, vähän vanhempia. Ja erittäin tärkeää, helsinkiläisenä saa nauttia tästä. Nyt mä esittelen mun papupenkkini. Täällä kasvaa tällä hetkellä. Näyttäisi olevan lähinnä vuohenputkea. Tässä on Matti. 5, 3, 2.